Daybloomit on kasvanut hyvin. Minnekään tässä nyt syntyy tossa, mä en muista. Minä ainakin tällä taloilla. Niin kuin sinäkin. Tämän. Mä sä oot ostanut Linkin vaatteet. En oo ostanut kun tein. Ei tätä voi ostaa mistään. Aina pitää valmistaa jostain vihreästä väristä ja sille. Joo. Vihreisen värin tarvin tai Jungle Crashia. Minä... Onko se eilen vai toissa iltana on farmasin vaan sitä viidakkoa, mikä tuolla on vähän matkan päässä sillä maalla. Niin. Ei vitsi mikä homma, meni ihan hirmu pitkä. No, sain vähän tehtyä tämmösenkin. Sitten tämmösen myös. Thorn Chakrum. Joo. Aika no lifei tietää noin nimet. Joo. No. Mikäs tuo on? Phoenix Blaster. Parempi versio tästä. Joo, tarvii niitä Hellstonea ja handgunni. Joo. Mulla ei oo Hellstonea näkyny. Löysit sen oikein? Mitä? Joo, yksin pelissä kun tuli Goblin. Mä oottelin, että tulis Goblin invaasio, niin sain sitten vihdoin viimein nämä sen. No, siisti. Lähti sinne helvettiin. No ihan mahoton paikka. Tiesitkö muuten tän? No mulla Molten Armori, niin kyllä pärjää. Joo, tiesi. Minä käytin tuota, että saisin farmattua itselleni sen bunnihuudi. taas tuli. Ai tuli. Tuli. Miskahan mulle en, niin? Ensi yksin pelissä ihan helvetin pitkä farmasi ja nyt tuli sitten ensimmäisellä tosta. Noin. Mitä järke. Onko sulla se nekroarmori päällä? Puolet siitä, kun mulla puuttuu sitä koppeppiä. Ai niin joo. Pitäisikö lähteä sitä ehtimään, niin saatais sulle se. Se on vähän hyvä tuon muraamashan kanssa. Se lyö ihan järjettömän nopeet. Ai niin sekö oli vielä nopeutti sitä? No helkkari, sehän joo, on ihan mahtava. Sehän antaa täyssetti, antaa mitään 15% vai... Mitä se antaa? Joo. Niinku attack speedia lisää. Joo, mennään ehdottomasti kahtomaan. Ai niin, ei oo Lucky Horseshoot. Niin. Ai niin, hetkinen. Minusta kun meillä on täällä jossakin tunneli, olisiko siinä Goblin kuopassa? Siellä on, joo siellä on se puolta. Niin. Goblin kuopassa just. Täältä kyllä pääsee läpi. Niin, pääsee täältäkin. Joo, se on täällä. Oh no! Ai. Nyt se putoo sun perässä. Perskeles. Hyvin lentää. Ah, tossa on kopeppi. 4. Mun putus niinku 2 niik. No eikä sitä täältä tuu. Missäs meillä oli ne kuopat? Kun mistä meillä on täällä tosissaan? Täällä ne on jo. No kaivettiin niitä. No tässä on kuppeppi ihan saatanista. Aika turvallista siinä niinku kun sulla on hiekka. Joo, hiekka oli myös. Miks meillä on täällä? On täällä jossakin. Saat tosta. Sä saat nämä kaikki. Jee. Saisikohan mä jo noille? Tossa on kuoppa. Tossa on kuoppa. Mennäänkö...
siellä. Aha, mä en oo asettanut tänne spawnia. Silloin se spawnaa defaulttipaikka, eli mä rikoin ton lattian näköjään. No, ei oo mitään uutta. Niin. Apua, onko täällä vettä pohjalla? No, kohta se selviää. Tota... Tähän mä tarvitsen. Oi jumalauta, mikä kuoppa täällä. Hei, täällä oli vettä pohjalla. Random crappiin mulla mukana. Tuossa on kypärä. Siisti. Aha. Ei kun se lisää movement speedia, se ei niinku kai hyökkää sitä lisää. Ei ollutkaan. Se oli, mikä se oli tää? Jungle armori. Ei ollut jungle, kun tää... Se demonaatti armori, mikä se on? Se! Shadow lisää armori. Shadow armori lisää attack speedi. Pitäis vettää bosseja vaan tappaa. Että Eater of Worldsekki vois summonoida vaan monta kertaa putken, niin saisi ihan hirveesti niitä kaikkea. Niin demoniittia. Niin, käyttäis vaan tota sitä Wormfoodia. Joo, voitais tehdä vaikka semmonen huviksi. Onks sulla tavaraa, et saisit sen tehtyä sen jutun? Siihen tarvii Wild Powderia ja sitten tota... Rotten Junkia, mut kun mulla ei oo niitä kai ollenkaan missä. Oiskohan täällä jossain niitä? Nopeasti niitä kyllä tulee, jos menee korruptoituneelle niin, aluepaheista, niin niitä tulee ihan hirveesti niitä yhtiä. Vitsi kun mulla on sälää paljon, mulla on nää 3 arkkua täynnä shitti. Eikö sitä oikeesti oo missä, mihin mä olisin mukaan käyttänyt sitä? Eikö täällä, 65, onhan tuota tän. No, hotle voteria sain jostain. Eiku, mitä? Shop. Näpäs käyn tekemässä sillä demonialttarilla näitä. Mä tiiän yhden kanssa ihan lähellä. Red brickia. Link root seedia. Ihan sama. No ei! Elevetti. Fail. Fail. Joo, sä muista vaihtaa aina siinä. Onks sulla jo muuten tuo Ivy Whip? Mitä? On. Tuli siellä viidakossa niin paljon seikkailuja, niin saa ihan hirveesti niitä kaikkea. Niitä köynnyksiäkin tuli päälle 10 ja tota... Jungleroussia tuli ihan kauheesti ja sun muuta. Stingereitä ja mitä sitten nyt saa näitä. Jätkä on hakannut kaiket yöttut. Hirveetä armausta. Yhden sain tehty. Wild powderia pitää tehdä lisää. Niin mulla on 36 vile powderia. Joo, annatko mulle nämä? Niin missä ryhmässä sä oot? Mä en oo vielä missään. No. Keltane. No mennään vaikka keltane. Vaihteluvirkistä. Missä se sun alttaris on? Täällä. Ihmettelin taaks miksei se käveli. Hups. Hups. Tuosta toinen. Nyt on 2 Wormfoodia. Sit voitais tähän johonkin vähän plattaa jo. Joo. Ei muuta kuin menoks. Mä muuten yksin pelissä teen niinku tähän. Tähän semmosen taisteluareena. Tähän tein plattaa. No joo. Tähän vois olla ihan hyvä. Kun tuossa vastapuolella on tota... Ei mulla mitään. Kohta on.
Tarvittiks tätä rottenia mihinkään muuhun? Mihinköhän sitä tarvii? Johonkin potion on niin tarvia. Jos haluu nahkaa tehdä, niin siihen. Onko sulla jatka tätä loppuun asti? Mulla loppu puu nimittäin. Mulla on ton verran. Joo, kyllä tuo riittää. Eikös me nyt yks tommonen kälyinen mato voitat? No ei leposti. Noni, pistänkö ainakin tulemaan? Ainakin toistaiseksi ennen uutta päivitystä. Joo. Tää on vielä 1.05. Pistänkö tulemaan? Oota, mie katon vielä. Helvetti, kun tätä porukkaa taas pappaa. Katon, että mulla on kaikki hyödylliset täällä valikossa. Taisko ottaa vielä boomerangin tuonne huviksi? Joo, pistä vaan tulee. Aha! Ai niinku tää tekee Jonnin verran vai? Nää nyt lähde karkuun. Mikä on aina hakee vauhtia väliin. Näin kaukaa. Aha. No, oota. Tässä on sitten päähän ammuttu. Eikä tarvi, kun tämähän on semmonen mato, missä jokainen osa on niinku yksin. Niin. No. Se päästä ottaa enemmän damaa. Nyt se ei hajousu itse osa. Vaan tapeta. Mitä se nollaa tossa? En tiedä. Se kanna käy kääntymässä. Niitä menee palaa sitten. Jos se sitä ampuu nopeasti tää pisto. Oh, 29 tekee tämän Blade of Grass sitä maakinta. Sinne meni tuo. Tääkin tää Blue Moon ihan suht hyvä tässä. Joo, se on myö. Mä huomasin myös sen. Se on tosi hyvä. Meihän me ei olla siellä platalla. Ihan samaa. Hirveä teori. Oho. Satamaakin näköjään. Seisoo vaan siinä mado sisällä koko ajan. Niin. Kuin terveli. Oi. Yhtään paskaa kahtaneet. Jos se sitä tekee hyvin damaa. Joo, se oli ihan kauhean vaikeet. Joo. Eikä sinne jääny mitään. En usko teijä. Se on kyllä semmonen sotku, että enää et tonne alle. Niinku se kuolee tonne maan sisään, niin ettei sinne jää tuota. Ei, kyllä se tulee pois se luutti sieltä. Ai jo. Selma. Voikohan tässä toisen summonoida heti perään? Miksei? Pistä tulemaan. Brrrr.